Joo, sehän on juhannusta täältä näin. Ja tänne vähän tankkailua huomista lenkkiä varten. Ja nyt kun mulla ei ole vielä sitä vesireppua tai pulloa tai tuommoista juoksuvyötä, niin minä tein semmoisen taktiikan, että minä käyn etukäteen tuohon juoksureitille niin viemässä semmoisia 1,5 litraa vesipulloja ja näin, mistä minä saan sitten vettä juoa, kopata aina matkan varrelta mukaan. Että se jää nähtävästi, että minä pidän sen huomisen aikana, kun minä lähden juoksemaan, että onko se 25 vai 30 kilometriä jompi kumpi vetää sitä. Ja sittenpä siinä on niin se reissu alkuviikosta, niin siinä tullaan sitten saa sen 3 päivää ainakin pallaa tuo siitä urakasta ja näin nikkäästi. Mutta näin sitä edetään. Edetään. Pitää kohta lähteä käymään kevät tulla parturissa. Vähän leikata hiuksia lyhyemmäs ja näin pois päin. Pitää kahta, että otanko minä sitten tuohon lenkille, niin GoPro rinta, että pitäisikö minun tehdä semmonen koostejuoksu siitä. Aina tietyn väliajoin kuvata, laittaa kuvaamaan. 10 kilometrin kohdalla, 15 kilometrin, 20 kohdalla ja siitä eteenpäin, kuinka pitkä lenkki nyt tullaan. Joo, lähdetään tosiaan käymään mummolassa tuossa seuraavaksi ja no niin. Nyt ollaan Ryslerin kyyvissä, sillä on vaimo laittamassa lapsia taakse. Siellä on Tillo nyt kyllä, että mikä no, siellä on? Eikö perse näkyy? Perse näkyy. Mikä siellä näkyy? En minä ainakaan ole tässä perse tänään. Sinä no niin. Nyt lähdetään automaatti Ryslerille, jos se on vaimokin aiempu automaattilaatikko. Ei tarvi kun painaa kaasua meneen. Niin kotiin. Tika. Tikaheittomestari. Pottukoira. Aivan mahtavaa. Kauden paras tulos. Oo. Nyt on ensimmäisen kerran Volvossa kuvattaa. Kamera on tuossa siellä omalla paikalla ja pikkusen eri kulmassa on kuin edellisessä Volvossa, mutta kuiten niin. Tää lähtee kohta takaisin sinne mummulla, niin sinne takaisin sinne hiusten leikkuussa ja käyvät tuossa pikaisesti kaupassa ja vaimo lähti käymään tallilla ja näin pois. Joo, ehkä se ajata kun lähtee sinne parturiin, kävin tuossa Tokmannilla ja nyt lähdetään mummulaan leikkuttamaan hiukset ja mummuhan on parturi, niin no niin, nyt on parturissa käyty ja hiukset alkaa olla kondiksessa. Eipä tässä tämän päivän. Tässä oli vähän tämän päivän pätkiä ja jatkakaa te ihmiset juhannuksen viettoja. Näin ja niin jatkan minäkin.
huomenna tosiaan juoksu ja voitte laittaa sinne kommentteihin, että tienkö minä semmoisen GoPro tuota koosteen kuvallisen helvetin kinttupolopia kun joutuu ajamaan tiellä. Niin tienkö minä semmoisen GoPro koosteen sitä juoksusta kuvallisen tietyn väliajoin. Katsotaan sinne muuta. Ei muuta kuin lopetellaan pikkuhiljaa näihin kuviin ja tunneihin.